Moikka! Tässä ajetaan nyt tämmöstä Volvo V60 hybridiä vuoden 2019 mallia ja T8 moottorilla varustettua. Ajotuntuma tässä on oikein miellyttävä, vakaa. Tää imee hyvin tiehen kiinni. Äänet on hyvin vaimennettu. Moottoriäänet ei juurikaan vaikuta ajamiseen tai tunnelmaan. Musiikki kuuluu hyvin silloin kun sitä soitetaan. Jos takapenkillä on henkilöitä, niiden äänet kuuluu hyvin. Myös lasten. Ja, ominaisuuksiahan tässä on vaikka kuinka paljon tämmöisiä lisäherkkuja, mitä Volvoihin saa. Ja on tähänkin otettu aikanaan. Löytyy lämmitettävää rattia ja penkkejä ja etu- ja takapenkit. Sitten on koiraverkkoa ja kaikenlaista muuta kätevää. Kääntyvää vetokoukkua ja tummennettuja laseja ja sellaisia. Tätä on ajettu nyt puoli vuotta, että tämä ei ole nyt ihan tuore meillä, mutta jatkossa tullaan ajamaan enemmän erilaisia autoja. Nimenomaan perheautoja. Mulla on ollut 5 lasta ja meidän perhettä on palvellut todella hyvin aikaisemmin Toyota Verso 7-paikkainen. Ja nyt mä haluun, kun mun lapset on jo isoja, niin olisi ehkä kaivattu silloin sellaista tietoa ja neuvoa siitä, että millainen auto olisi ollut hyvä. Ja mekin hapuiltiin muutamaa eri mallia ennen kuin me päädyttiin sitten, satuttiin löytämään Verso ihan vahingossa, joka on palvellut meitä todella hyvin kyllä sitten yli 10 vuotta. No on se ollut jo 14 vuotta. Ja Volvo on meille sikäli perheessä uusi tuttavuus, että aikaisemmin meillä ei näitä tämmöisiä ole ollut, mutta ollaan ollut tähänkin nyt todella tyytyväisiä. Tavoite meillä on tuottaa teille tietoa, hyödyllistä tietoa auton valintaan, perheauton valintaan. Ja totta kai meillä on myös tavoitteena auttaa autokauppoja tuomaan esiin niitä hyviä malleja. Niitä sellaisia, mitkä on kestäviä, tilavia, käytännöllisiä ja ihan parhaita eri hintaluokissa olevia autoja. Muista tilata meidän kanava tuosta alhaalta, jos tykkäsit ja haluat kuulla lisää.